Jeps, pasuri. Pasuri. Oliko erää messulla mennä käymään? Ja otti ennakkoliput. Pitkästä aikaa tulin taas. Kuparillahan tuo on tullut ihan hyvin. Ei oo toukkia, kun minä lainaan tuolta naapurilta. Ahvena. Iso hauki, mutta nyt ei tee tule sinne sitten. Oliko erää messulla mennä käymään? Mä otin Kestilän Tapio kyllä. Ei oo toukkia, kun minä lainoin isän kanssa Alamin pääsis mun piisillä. Meillä ei ollut toukkia, niin laitettiin sulaten juusta ja tuotin isän toukkia. Saman kokoinen kala. Pistä. Niin mitä? Kuka oli käynyt? Ja Mato Matti. Jaa. Liekkö saaneet mitään?
paras paikka vielä vappaa. Viherjällä kuuluvat saanneen. Pasuri. Keltaista kulma kannattaa kokeilla tänne. Alapa mennä sitä pirkkopatukeittoniin. Sehän tulee lohi soppaa illalla. Nyvi. Miten kävi? Löysitkö toukkia? Piti ostaa parulta 3 tuntia, kun ei ne myynyt kuin sekootuksia. No tuo käski, niin pakkohan se oli lähteä. Pistä. Antti sano. Norrilaiset kuin pieniä. Kato, nyt taitaa ollakin paras paikka vielä vappaana. Pistä. Kuparillahan tuo on tullut ihan hyvin. Jaa, se oli särki. No ilmoitus. Miten kävi? Löysitkö toukkia? Jaa. Mun piti ostaa varulta 3 purkkia, kun ei ne myynyt kuin sekootuksia.
hyvä tuli. Herjalla kuuluvat saaneen. Kestä aikaa tulin taas. Tää tulee vaikka kuinka. Etkö usko? Tuu kattomaan. No mitä? Kuka oli käynyt? Pistä.